No ja moikka ja vitun kikkeli taas, saatana. Ei siis tässä muuten mitään, mutta aina ihan vittumainen säätäminen tämän kaiken kanssa. Siis näiden äänitysten ja muiden juttujen kanssa. Mutta siis kuten olette ehkä jo huomanneet, niin tämä videohan tulee keskittymään pääosin vaan audioon. Eli tässä ei ole mitään muuttuvia kuvia, mikä käytännössä tarkoittaa sitä, että tätä voi halutessaan vaan kuunnellakin. Mikä tässä olikin tämän mun pikaisen ulostumisen pointti. Mutta jos siis kuulette tässä taustaääniä, niin se johtuu siitä, että ainoa hetki, jolloin mä voin tätä äänittää, on semmonen, että mulla on sekä tiskikone että pyykinpesukone samaan aikaan päälle. Mut siis olettaen, että tämä pieni taustahäly tässä ei haittaa mitenkään, niin se, minkä takia mä tän ajattelin tehdä, on se, kuinka mä taas näen noita ihmisiä tuolla kantelemassa noita isoja lahjapakettejaan tuolla junilla. Siis taas on se aika vuodesta, jolloin ihmiset pakonomaisesti hankkii lahjoja. Siis kulutustuotteita. Ihmisille, jotka kuitenkin sitten toteaa jälkikäteen, että ne ei olisi sittenkään tarvinnut sitä, mitä niille hankittiin. Ja tää on se juttu, minkä takia mä tavaran sijaan kannatan sitä, jos annetaankin joululahjaksi rahaa. Siis miettikää nyt. Kun sä kerta kulutat rahaa sen lahjan hankkimiseen, niin yhtä hyvin sä voisit vaan sponssata sitä lahjansaajaa sillä ehdolla, että sillä tukirahalla, minkä sä sille annat, niin se sitten hankkis itelleen jotain semmoista, mitä se kokee tarvitsevansa. Ihan yksi elävä esimerkki tästä on toi mun matkalaukku. Siis mä olin mutsille mennyt avautumaan siitä, kuinka mä toivoisin, että mulla olisi matkalaukku niitä matkoja varten, kun mä käyn sen luona. No, se meni sitten omia rahojaan käyttämään siihen, että se sen vuoden jouluna tuli ostaneeksi mulle semmosen laukun, joka kuitenkin vuosia jälkikäteen osoittautukin liian pieneksi. Niinpä mä sitten tämän vuoden puolella menin vielä hakemaan verkkokaupasta isomman laukun. Ja siis toi, minkä mutsi oli ostanut mulle aiemmin, niin se on korkeudeltaan about 40 senttiä. Ja tää uusi, minkä mä viime aikoina hankin, niin se on 70 senttiä. Mulla on tommonen 8-metrinen mittanauha, niin mä sillä etukäteen visualisoin ja katoin verkkokaupasta noita mittoja, että mikä olisi mulle semmonen mieluisa koko. Ja kuinka sitten ollakaan toi uusi nelipyöräinen, melkein mun pyllyyn asti ulottuva laukku onkin tähän asti täyttänyt kaikki toiveeni. Se on siis ylipäätään tosi hankalaa aprikoida ikään kuin toisen puolesta, että mitä se toinen voisi eniten haluta. Sitten tietysti lapsilla on ilmeisesti vielä nykyäänkin joululahjatoiveita. Ja jos siis vielä ihmettelette, että miksi mä en kuvaa videokuvaa tai edes tee mitään niin sanottua animaatiota, niin mä en kerta kaikkiaan tän Reason jutun jälkeen jaksa pynttäytyä, enkä tehdä semmosia puoliväkinäisiä tikkuukkovideoita. Mutta siis palataksemme asiaan. Sikäli kun mä oon käsittänyt, ainakin mitä usein tulee nähneeksi YouTubessa, ellei mä sitten sattuneesta syystä oo todella vieraantunut todellisuudesta, niin nää lastenkin joululahjatoiveet on ihan mahdottomia. Aina se taitaa nykyään kuulemma olla se, että halutaan se uusin älypuhelin. Ja tietysti vielä Applelta, koska kaikki muutkin saa lahjaksi iPhonen. Ja siis vain siksi, että kaikki muutkin saa. Ei siis voida ajatellakaan, että näissä Googlen Androidin puhelimissa, siis näissä, mitkä käyttää Androidin systeemiä, niin ei voi ajatellakaan, että ne ajaisivat saman asian paljon halvemmalla. Ja sitä paitsi mä oon kuullut, että näissä ei Applen puhelimissa, niin joissakin näissä on Appleakin edistyneemmät ominaisuudet. Mutta en mä siis niistä uusimmista hiteistäkään niin välitä, kun tuntuu, että nykyään älypuhelimia voi käyttää melkein kaikkeen käytännössä. Paitsi mukavaan kirjoittamiseen, tarkkuutta vaativaan videoeditointiin tai mun tapauksessa tarkkuutta vaativaan musiikin tekoon. Ylipäätään siis mulle joululahjat on lähinnä semmonen, että jos mä nyt satun tarvitsemaan jotain vähän lähellä joulua, niin mä lasken sen ihan vaan joululahjaksi samalla. Ihan niin kuin mä nyt oikeastaan sain joululahjaksi sen, että mä voin tehdä taas musiikkia. Ja sen, että mä sain mun hampaat hoidatettua kuntoon. Ja ihan viimeisimpänä sen, että mä sain poissuljettua yhden melanooma-epäilyn. Mulla kun on siis ihan vitusti näitä luomia, joka on vitun puolella kehoa. Niin oli tosi iso helpotus, että kun vanhemmat pystyy tukemaan mua siinä, että pääsin tonne terveystalolle näyttää yhtä luomea. Niin se lääkäri, niin se oli oikeesti semmonen, että se niinku otti tilanteen vakavasti. Siis toisin kuin julkisella,
missä niin kuin ehkä yksi luomi katsotaan, niin tämä lääkäri oikeasti niin kehotti mua ottaa paidan pois ja se katsoi koko ylävartalon ja totesi, että missään päin ei ole mitään, mistä pitäisi huolestua. Et tuli niin kuin yhdellä käynnillä isompi helpotus, mitä mä en olisi saanut julkiselta. Mutta siis taas menemme hiukan sivuun asiasta, joka siis oli se, että joululahjan ei tarvitse aina suoraan sijoittua siihen aattohetkeen, siihen yliarvostettuun lahjojen jakoon. Ja vaikka mä nyt en haluaisi tällä tuhota kenenkään joulumieltä, niin mun on oikeasti pakko kysyä, että miksi me tarvitaan tämmöistä juhlaa yhdessä oloon? Tai siis semmoiseen, että mukamas nyt oltaisiin parempia ihmisiä kuin muun osan vuodesta. Miksi me niinku tarvitaan tämmöinen keinotekoinen juhla siihen, että et saataisiin ihmiset käyttäytymään? Eikö sitä hyvää käyttäytymistä, joka mukamas on niin tavoiteltavaa, niin eikö sitä voisi toteuttaa ihan jokapäiväisessä elämässä sitten? Tai voisi ihan kysyä, että jos me pystyttäisiin elämään psykologisesti kestävämpää elämää kuin mitä tämä nykyinen on, niin mihin me edes tarvittaisiin mitään tämmöisiä jouluja ja muita semmosia? Tai siis kuinka kauan nämä vaikutusvaltaisimmat henkilöt voi olla niin jotenkin piittaamattomia, että ne haluaa perustaa meidän taloutta sen varaan, että ihmisistä tulee patologisia kuluttajia, jotka niin kuin koska tahansa voi pimahtaa lopullisesti siihen, että niillä ei oikeasti ole mitään niin kuin niin sanottua vapautta päättää omasta elämästä. Vaan että suurin osa meistä taistelee toimeentulon puolesta yhteiskunnissa, jossa olisi riittävää pääomaa siihenkin, että voitaisiin niin kuin jopa luopua ihmistyöstä kokonaan. Et mä niin kuin tätä voi välillä käsittää, että jos me kehittyneet maat mukamas ollaan niin kehittyneitä, siis psykologisestikin mukamas, niin miksi me ei pystytä luopumaan tästä niin kuin aivan älyttömästä ideologiasta, että ihminen ei ole mitään, jos se ei tee työtä niin kuin 8-5 tai 9-5 se oli, jos ihminen ei tee töitä 8 tuntia päivässä ja kuin monta tuntia viikossa se nyt oli. Ja mä oon oikeastaan huolestunut ihan senkin takia, että kaikissa työtä käsittelevissä keskusteluissa, kaikissa nettikeskusteluissa, mä koko ajan törmään tähän samaan ilmiöön, että jos mä tuun vihjanneeksikaan, että mä en kuulu niin sanotusti veronmaksajiin, niin heti tulee semmonen paine tai ilmapiiri siinä tilanteessa, että mua saa niin kuin nälviä tosta noin vaan. Miksi ei ole ok julkisesti myöntää, että kehittyneissä maissa tämä niin kuin ihmistyövoiman käyttö, niin miksi ei voida vain julkisesti myöntää, että se jo itsessään konseptina alkaa olla vanhentunut? Miksei me voida vaan sanoa sitä julkisesti? Miksi me niin kuin pidetään kiinni tästä vanhanaikaisesta valta-asetelmasta, joka ehkä toimi vielä 70-80-luvulla, mutta jolla nykyään yhä vähenevässä määrin on enää mitään jalansijaa? Siis kun ajattelee sitäkin, että miten työtä nykyään edes saa, niin kaikki tämmöiset ihmisarvoiset työpaikat, niin ne menee nimenomaan näille pelkästään niin kuin kaikkein fiksuimmille, joita on ehkä 1% kaikista työvoimista, jos sitäkään. Niin toisinaan kun mä mietin tätä, että miten työssä käyvät on muakin vastaan hyökänneet keskustelupalstoilla ja niin edelleen, niin kyllä se toisinaan pistää miettimään, että miten kauan tämä edes voi kestää? Miten kauan ihmiset voi jaksaa tätä tämmöistä niinku, en mä nyt tiedä miksi sitä kuvaisi. No sanotaan nyt sitä vaikka keinotekoiseksi kilpajuoksuksi tai joksikin semmoiseksi. Keinotekoiseksi nimenomaan siksi, että se johtuu jostakin semmoisesta, että ihmisiä vaan pakotetaan töihin sen takia, kun
jotkut öljykeisarit jossain sanoi, että se on ihmiselle suuri kunnia olla osa työvoimaa. Mä en toisinaan vaan jaksa käsittää sitä, että vaikka nyt on internetit ja kaikki mahdolliset ja tiedon pitäisi kulkea nopeammin, niin mikä ihmeen pinttymä näillä maailman vaikuttajilla on sitten tässä, että ihminen on kunniakas ja arvokas vain, jos se niin sanotusti tuottaa. Ainakin Jenkeissä on vielä voimakkaana tämä, tai ainakin on ollut voimakkaana tämä asetelma, että sun pitää niin kuin ansaita sun elantos. Ja mun kysymysmerkki on, että millä sä niin kuin mukamas ansaitset sen näissä olosuhteissa, jossa niin kuin isostakin vaivannäöstä saa niin vitun pientä palkkaa, että sillä niin kuin, että mä en tiedä, että vuokrataanko sillä edes kämppää. Ja siis nyt mä voin vaikuttaa joltain tosi vieraantuneelta, mutta miten vitussa ihmiset voi, vaikka ne joutuskin, niin miten kauan ne voi kestää semmoista elämää, että ne vaikka joutuu tekemään kahta tai useampaa duunia, vaan sen takia, että niillä olisi katto pään päällä. Kehittyvissä maissa mä ehkä jotenkuten ymmärrän sen, että pitää joka päivä niin kun nähdä tosi paljon vaivaa pelkästään riisinkyvän takia, mutta siis kehittyneissä maissa, niin kun, sitä mä en voi tajuta. Siis semmosissa osissa maailmaa, missä olisi niin kun sitä pääomaa jakaa, niin tämmöisissäkin kohdissa maailmaa meillä on semmoinen tilanne, että kaikki elää jossain keinotekoisessa niukkuudessa. Niukkuudessa, jonka ovat määritelleet nämä norsunluutornin hallitsijat. Keitä ne nyt sitten ovatkaan. Jaa, mutta eipä mulla tässä taida ajatus enää juosta tämän pidemmälle, joten nyt mulla on tuossa tiskikonekin jo piipannut, että nyt siellä olisi valmista. Ja mulla ei enää ajatuskaan kulje ja mun pitää tässä muutenkin vielä valmistautua, kun mä oon huomenna tästä videon nauhoituspäivästä menossa mutsillua. Niin eipä kai tässä sitten muuta kuin, että ainakin kuulemisiin ja säveltämisiin ja äänittämisiin kai sitten.